Hyvä kuulija, tervetuloa tutustumaan Omaselkä-ohjelmaan. Olen Jaana Suni, tutkimus- ja kehittämispäällikkö UKK-instituutista. Aloitetaan siitä, miksi UKK-instituutti tuotti Omaselkä-ohjelman. Omaselkä-ohjelma on tarkoitettu selän omatoimiseen hoitoon ja kuntoutukseen. Sen sisällöt pohjautuvat kolmeen UKK-instituutin aiemmin toteuttamiin selkätutkimuksiin, VR-ryhmän miehillä, nuorilla varusmiehillä ja hoitohenkilöstön naisilla. Ohjelmalla pyritään vähentämään selkäkivun uusiutumista antamalla neuvoja selän hoidosta ja käytöstä erilaisissa arkielämän toiminnoissa. Lisäksi ohjelma sisältää yksityiskohtaiset lihaskuntoharjoitusohjeet kolmella eri suoritustasolla. Valitse itsellesi sopiva harjoitusohjelma. Mukana on myös rentoutumisohjelma. Viimeisessä osiossa käsitellään tämänhetkisiä suosituksia riittävästä liikkumisesta, liiallisesta istumisesta sekä unesta ja palautumisesta. Tutustu myös niihin. Selkäkipu on yksi merkittävimmistä maailmanlaajuisista terveysongelmista, jonka taloudelliset kustannukset ovat huomattavat. Selän kivut esiintyvät yleisemmin alaselän alueella. Yli joka kolmannella työikäisellä suomalaisella on viimeksi kuluneen kuukauden aikana ollut alaselän kipua. Joka kymmenes selkäkipuja kokeva on viimeisen vuoden sisällä käynyt lääkärin hoidossa. Omaselkäohjelma noudattaa Duodecim-lehden asiantuntijoiden suosituksia selän hoidosta ja liikkumisesta. Tavallisen äkällisen selkäkivun, jossa kipu ei säteile alaraajaan, hoitona on kipulääke. Tila paranee ensisijaisesti itsestään, eikä vuodelle ole tarpeen. On suositeltavaa jatkaa tavanomaisia askareitaan. Joissakin töissä voi lyhyt sairausloma olla tarpeen. Pitkäaikaisen selkäkivun hoidossa on hyötyä lihaskuntoharjoituksista sekä yleiskuntoa parantavista liikuntaharjoitteista, jos vaivaan ei liity tulehdus- tai hermon ärsytysoireita. Hakeudu päivystysvastaanotolle, jos selkäkipuun liittyy jokin seuraavista. Alaraajoihin kehittyvä lisääntyvä heikotus, tunnottomuus tai puutuminen. Yleisvointesi heikkenee tai kipu pahenee tasaisesti. Sinulla on kuume. Jos kipuun liittyy selkeitä alaraajoihin säteileviä oireita, lievää lämmönnousea, yleiskunnon huononemista tai selkäkipu ei lievity lääkityksellä levossa, hakeudu hoitoon. Säännöllinen liikkuminen on osa selkäkivun hoitoa. Se ylläpitää ja kehittää selkälihasten voimaa, kestävyyttä, koordinaatiota ja reaktiokykyä. Vilkastuttaa verenkiertoa selän rakenteissa, auttaa ylläpitämään toimintakykyä, ehkäisee selkävaivojen uusiutumista ja niiden pitkittymistä. Kannattaa harrastaa monipuolista liikuntaa säännöllisesti useita kertoja viikossa. Selkäyhdistykset ovat keskeinen kohderyhmämme. UKK-instituutti on tehnyt yhteistyötä Tampereen ja Hämeenlinnan selkäyhdistysten kanssa Omaselkä-ohjelman sisällön suunnittelussa. Tavoitteena on, että mahdollisimman monessa selkäyhdistyksessä Suomessa paikallisyhdistykset ottavat Omaselkä-ohjelman käyttöönsä ja käyvät yhdessä läpi ohjelman materiaaleja yhdistysten kokouksissa. UKK-instituutti kerää jatkossa yhdistyksiltä palautetta ohjelman sisällöstä ja toimivuudesta. Kuka tahansa voi käyttää Omaselkä-ohjelmaa maksutta UKK-instituutin verkkosivuilla.